Tervetuloa kanavalleni. Tänään aloitamme matkan, joka vie meidät kohti onnellisempaa terassia. Tämä video on sinulle, joka haluat luoda paikan, jossa voi rentoutua ja nauttia elämästä. Kiinalainen sananlasku sanoo, jos haluat olla onnellinen tunnin, juo viina. Jos haluat olla onnellinen päivän, hanki rakastajata. Jos haluat olla onnellinen vuoden, mene naimisiin. Jos haluat olla onnellinen koko elämän, ryhdy puutarhaksi. Tänään keskitymme siihen, miten terassin rakentaminen voi tuoda sinulle pitkäaikaista onnellisuutta. Onnistumme suunnittelemaan terassin, joka on paitsi helppohoitoinen ja kaunis, myös osa puutarhaa. Rakentamisessa kohtaisimme haasteita, kuten budjetin ylityksiä ja lautojen myöhästymisiä, mutta vastoinkäymiset ovat osa projektia, ja niiden kanssa oppi tulemaan toimeen. Lopuksi jaan kanssanne kokemuksen virheistä, onnistumisista ja siitä, mitä tekisin eri tavalla, jotta sinä voisit välttää samat sudenkuopat. Ota siis mukava asento ja seura mukana, kun rakennan terassin, joka on tuo iloa ja onnellisuutta vuosiksi eteenpäin. Aloitetaan. Ai niin, muista tilata kanavaa ja paina tykkäysnappia, jos pidät tästä videosta. Lähdetään liikkeelle. Rakennatko terassia jollekin toiselle? Silloin paras terassi on sellainen, joka ei merkitse sinulle mitään. Mikäli rakennat terassia jollekin toiselle, niin joko rakennat perustuksia bisnekselle, ystävyydelle tai parisuhteelle, mutta et terassille, etkä itselle, eikä tämä jakso ole sinua varten. Mutta entä jos rakennat sen itsellesi, mutta ympäristö ei arvosta? Silloin rakenna sen näköinen, että se kuvastaa sinua, ei heitä. Ja silloin sen arvo ei riipu siitä, kuka sitä katsoo. Mikäli et nauti siivoamisesta, miksi rakentaisit itsellesi tilan, joka vaatii jatkuvaa huomiota? Suunnittele terassi aikasyöpöstä ajattomaksi. Sellaiseksi, joka antaa aikaa, ei vie sitä. Anna terassin harjautua luonnollisesti, ei vastentahtoisesti. Esimerkiksi lautojen suunta kannattaa miettiä sellaiseksi, että roskien harjaminen tapahtuu luontevasti. Ja niiden kuljetussuunta. Eli tässä tapauksessa vanhan terassin lautojen välit sekä syysuunta olivat harjamista häiritseviä. Tämä on juuri se kohta, jossa hyvä suunnittelu säästää hermoja vuodesta toiseen. Palveletko sinä terassia vai palveletko se sinua? Ole sen isäntä, älä sen renki. Valitse materiaalit, jotka ovat helppohoitoisia ja kestäviä. Mikäli jokin materiaali on sellainen, jota et uskaltaisi jättää sateeseen tai lumeen alle koko talveksi tai se vaatii joka kevät tehostusta, harkitse vielä. Terassin kuuluu palvella sinua eikä toisinpäin. Entä loputtomin jatkuva terassi, joka karkottaa kaiken vihreän sen kaukaisten rajojen taakse? Astut ulos kohti luontoa, mutta samalla työnnät sen pois. Ironista, eikä? Terassin tulisi olla osa luontoa, ei sen vastakohta. Rakennatko puutarha vai rakennatko hyväksyntää? Kenelle nostat lautoja? Itsellesi vai katselle, joka ei ehkä koskaan pysähdy? Kaikki elää ajassa ja monesti jokin uusi merkitsee vanhasta luopumista. Rakenna terassi, jos sä et tunne olevasi yksinäinen, vaikka olisit yksin. On todennäköisempää, että tunnet itseäsi yksinäisemmäksi palatsissa kuin yksiössä. Rakenna siis terassista juuri sen kokoinen kuin on tarkoituksenmukaista, eikä yhtään suuremmaksi. Onnellinen terassi on yläkäsite. Se muodostuu onnellisuutta lisäävistä tekijöistä, jotka ovat luonnonläheisyys, sosiaalinen aspekti, helppohoitoisuus ja oma tila mielen rauhaa. Miten erottaa, milloin kyse on omasta tahdosta ja milloin myyjän koukusta? Senecan mukaan mikään tuuli ei ole suosiollinen,
Mikäli ei tiedä, mihin satamaan on purjehtimassa. Mikäli suuntasi määräytyy pelkästään tarjousten mukaan, et päädy mihinkään satamaan. Mikäli sinun äänesi peitty myyjän äänellä, olet luovuttanut kapteenin ja luotsin paikat pois. Tällöin on vaarana, että olet ulkoistamassa ajatuksen onnellisesta terassista sattumaan ja ulkoisten seikkojen varaan. On kuitenkin sinun tehtäväsi tietää, muuttuvatko todelliset tarpeesi yhtä usein kuin trendit ja onko sinussa elävä yksilö vakaampi kuin viereisen hyllyn tarjouskurssi. Parasta, mitä voit itsellesi tehdä, on perehtyä aiheeseen ajoissa itse. Älä ole siis hönö, joka jää yhden myyjän hehkutusten varaan. Muista, että rakentamisessa vastuu siirretään usein kuluttajalle. Näin ollen parhaaksi valinnaksi kerrotaan valikoimassa sattunut olemaan tuote, eikä se, mitä todellisuudessa tarvitset. Esimerkiksi se, että komposiittilauta myydään puurungon päälle on yhtä fiksua kuin hehkuttaa, että polttomoottoriauton alustalle saa myös täyssähkövoimalinja. Rautakaupan valikoiman hallinta muistuttaa joskus kauppaa, jossa myydään vain 5 tuotetta. Maito, ruisleipä, kahvia, banaania ja se maitosuklaalevy. Kiinnikeiden yhteensopivuuden selvittely jää siis kuluttajalle. Kantavien rakenteiden alumiiniputkia joudun etsimään siis itse ja muualta, mistä hyvästä rautakauppa palkitsi minua kautalaskutuksella sekä päälle tulevalla kattella ja kaksoisrahdilla. No, oli ilo auttaa myyjä myymään. Kiitos siitä. Kohdallani idea alumiinin käytöstä terassin materiaalina lähti pihakalusteistani, joiden runko on alumiinia ja istuimet muovista verkkolevyä. Tuolit ovat huoltovapaita, sillä ne kestävät sadetta ja lunta. Nykyisten ikä on 10 vuotta. Itse pidän naulattuja puisia terasseja kertakäyttöratkaisuina. Sen sijaan minä arvostan korjattavuutta. Alumiinirunkoisen komposiittilauta terassin ruuvi- ja pultiliitokset takavat sen, ettei päästäkseen säätämään perustuksia tarvitse purkaa koko terassia. Teoriassa koko terassin voi jopa purkaa muuttaessa ja ottaa mukaan tai jättää asunnon mukana, mutta tällöin se on juuri sinun valintasi. Ja lopuksi vielä vinkki. Ainakin hyviltä brändeiltä saa terassin värien mallipalat ihan kotiin vietäviksi ja kuten tapauksessani postilokero. Totuus on se, että parhaan päätöksen teet vasta siinä ympäristössä ja siinä valossa, mihin terassisi tulee. Niin minä ainakin tein ja mikä helpotti päätöstäni kummasti. Onko sinulle koskaan käynyt niin, että aikataulut ja materiaalit sotkevat koko suunnitelmaa? Kyllä vain, ja silloin pitää osata joustaa ja löytää uusi tie eteenpäin. Mikäli et asu omakotitalossa, niin muista aina kysyä isännöitsijän kirjallinen lupa. Muista, että käyttöoikeus, hallintaoikeus ja omistusoikeus eivät ole sama asia. Voi olla, että hoidat pihaa kuin omasi, mutta todellisuudessa et omista sitä, etkä voi päättää sen rakentamisesta. Käytännössä on niin, että mikäli taloyhtiössäsi yhtiöjärjestyksessä ei mainita osakkaiden omistuksesta, pihan mitään oikeutesi ovat paljon suppeammat. Tällöin kaikki piha-alueet ovat taloyhtiön yhteisiä riippumatta mahdollisista väliaidoista. Selvitä nämä taloyhtiösi yhtiöjärjestyksestä jo ennen remontin ryhtymistä. Joskus rakentaminen tapahtuu vastoin suunnitelmaa ja se voi vaikuttaa koko lopputulokseen. Tämä voi aiheuttaa paineita projektin toisessa päässä. Minulla kävi näin ilmalämpöpumpun betonivalun kanssa.
koska aloitin sen asennuksen ennen terassin valmistumista. Outo järjestys johtui siitä, että minulla kesti kuukausi saada tarvittavat terassin osat K-raudasta, vaikka ilmalämpöpumpun asennus oli jo varattu tietyllä päivällä. Varamateriaalien hankimista varten siis reilusti aikaa. Joskus sekä ei riitä, että materiaalit ovat kaupan valikoimissa. Mikäli sinulla on vanha terassi, niin käytä tätä luonnossa alustana. Näin voi testata kulkuväyliä ja ergonomia. Itse käytin liitoja runkorakenteiden hahmottamiseen. Maalaarinteipillä tuli merkattua tulevia betonirakenteita. Suosittelen, vaikka liidolla piirtäminen saattaa tuntua lastentarhalta, se toimii erinomaisena tilannekartana. Jos mahdollista, tee terassin laskeutumistaso vain yhden porrasaskelman päässä ovesta. Tämä helpottaa tavaroiden kantamista sisältä ulos, myös sokkona. Piirustukset. Käytä suunnitteluohjelmia kuten AutoCAD piirustusten tekemiseen. Onneksi sellaisia saa ihan selainversioina. Ohjelmat helpottavat katkaisulistojen ja määrälaskennan tekemistä. Oma terassini sisältää integroituja betonialueita, joten tarkat piirustukset olivat välttämättömiä. Nämä betoniset alueet ovat tässä magentana. Määrälaskennan optimointi minä käytin myöhemmin ChatGPT:tä, mutta siitä hieman myöhemmin. Markkinoilla on myös erilaisia niin sanottuja terassigeneraattoreita, joilla pystyy hahmottamaan menekin sekä saamaan jopa ostoslistahenkisen yhteenvedon tarvittavista tarvikkeista. Ymmärrettävästi nämä ovat kuitenkin merkkikohtaisia, kuten käyttämäni UPM Profi. Ainakin UPM:n selainpohjainen palvelu laski minulle niin reippaat ylimäärät tarvikkeisiin, että lopulta päätin luottaa enemmän omiin laskentataitoihin sekä ChatGPT:n katkaisulistan optimointiin. Tämän lisäksi UPM:n Profi-alumiini-aluslautaa ei Suomesta edes löytynyt, vaan sen olisi pitänyt tilata Saksasta asti. Lopulta joudun etsimään korviketta itse, mutta siitä myöhemmin. Hukka kannattaa pitää mielessä muutenkin jo terassin ulkomittoja suunnitellessa, eikä vasta jälkikäteen. Esimerkiksi itse säästin laudoituksen hukassa 30%, kun päätin kaventaa terassini syvyyden vain 3 sentillä. Ja sitten sähkömies ei muistanut mustaa johtoa. Kuulostapa tutulta. Niinpä, täydellisyys rakentamisessa on harvoin itsestäänselvyys. Sähkömiehen vierailu toi terassille uudet pistorasiat tilatulle ilmalämpöpumpulle sekä myöhemmin hankintavaa valaistusta varten. Alkuperäinen vuoden 1987 pistorasia ulkoseinällä ei enää täyttänyt nykyvaatimuksia. Siitä puutui vikavirtasuoja. Tänä päivänä kaikki ulos asennettavat pistorasiat tulee varustaa vikavirtasuojalla, joko itse pistorasiassa tai keskuksesta käsin. Me valitsimme jälkimmäisen. Koko uusi sähkölinja kytkettiin sähkökaapissa vikavirtasuojauksen taakse. Vanha pistorasia tarjosi pelkästään virtaa, mutta uusi myös armoa. Kommunikoinnissa tapahtui tosin pieni moka, sillä en tajunnut pyytää erikseen ostetuilleni mustille pistorasioille mustaa johtoa. Onneksi sähkömiehen valitsemat pintavedon valkoiset kaapelit ovat suurimman matkan maalamani alumiiniputken sisällä. Harmistuksen lisäsi toki se, että asennuspäivänä jouduttiin vaihtamaan vielä
alkuperäisen pistorasian valkoiseen, uuteen. Lopulta sama seinä sisälsi hankkimani mustat pistorasiat sekä sähkömiehen tuodun valkoisen. Melkoinen tilkutäkki. Jos tästä jotain oppii, niin kannattaa speksata mieluiten liikaa kuin liian vähän, sillä sähkömies ei ole sisustaja. Onneksi alkuharmin jälkeen silmä tottui musta-valkoisen kombo. Toki siihen meni noin kuukausi. Terassini etumaskissa on syvennys LED-nauha varten. Tietyn wow-efektin lisäksi se varoittaa pimeällä astumasta tyhjän reunan yli nurmikolle. Varsinaisen valaistukseen minä siirrän paukut kuitenkin vaiheessa 2, terassin valmistumisen jälkeen. Rajapinnat valaistuksella kannattaa miettiä kuitenkin heti, kun suunnittelee terassia. Tällä varmistaa huolittelun lopputuloksen sekä paikat kytkennällä virtaan. Juhannuksen jälkeen keskellä piha oleva linnunpönttö oli vihdoinkin vapaa asukkaista. Nyt sai aloittaa purkutyöt, sillä uuden terassin myötä saisivat kyytiä myös vanhat köynnöstuet. Ja sitten on purkutyöt. Kuulostaa työlältä. Mikä siinä motivoi? Tavoite nähdä, kuinka uusi ja parempi terassi nousee. Purku on vain askel sinne. Terassin purku käynnistyi sen tyhjentämisellä. Suosittelen sijoittamaan kaikki kalusteet ja tavarat kerralla sellaisen paikkaan, jossa ne eivät ole tulevan työmaan tiellä. Näin säästyt saman tavaran siirtämiseltä monen kertaan. Kunnon työvälineet tekevät vanhan terassin purkaamisesta paitsi turvallisen, myös nopeamman. Tässä on joitakin välineitä, mitä lämpimästi suosittelen. Etenkin purkuvaiheessa pistosuojatut työkengät ovat enemmän kuin tarpeeseen, sillä pystyssä olevia nauloja on kaikkialla. Joitakin työkalusta tarvitsee niin harvoin, että suosittelen pohtimaan, kannattaako kaikkea puuttuvaa välttämättä edes ostaa. Esimerkiksi sain sorkkaraudan lainaksi naapuriltani. Kiitos siitä. Akkukäyttöisen pistosahaan minä hankin juuri tätä projektia varten, mikä oli oikea päätös. Etenkin terassin purkaminen onnistui käytännössä vain 2 työkalulla, pistosahalla sekä sorkkaraudalla. No niin, tässä on perustus ja täytyy sanoa tähän verrattuna mikä tahansa on parannusta, eli eihän tässä ole mitään niinku betonia eikä kiviharkkoja. Vähän 2/4 tai jotain vastaavaa. Ja nämäkin olivat joskus ehkä naulattuna syystä, mitä en halua tietää tähän ja sitten valuivat maahan. Eli älkää tehkö näin.
Muista, että työmaa-alue on suurempi kuin terassi itse. Tarvitset alueita purkujätteen väliaikaiselle sijoittamiselle, sahaamiselle sekä uuden tavaran vastaanottamiselle. Etenkin rivitaloissa tilan puute saattaa yllättää. Mieti logistiikkaa jo etukäteen. Itse vältyin uuden tavaran rahtamiselta talon ympäri naapurin mellen päällä suostumuksella. Sillä hän antoi luvan purkaa kuorman heidän tontillensa. Sen sijaan vanha lyhyeksi pätkitty lauta mahtui ihan omalle pihalleni. Mikäli olet purkamassa vanhaa kyllästettyä puuta sisältävä terassia, niin muista sen olevan vaarallinen jäte. Itse vein laudat kuntamme jäteasemalle eikä maksanut mitään. Se on siinä. Sinänsä poltaminen ei ole minusta kierrätystä. Tulevan terassin materiaaleista laudat ovat sentään vaarallisen jätteen sijaan sekajätettä ja alumiinia voi kierrättää sitten jo loputtomiin. Oletko koskaan miettinyt, että vastoinkäymiset rakentamisessa ovat kuin stoalaisen harjoitus? Aivan, juuri niiden kautta kasvaa kärsivällisyys ja viisaus. Kun tuntuu siltä, että asiat alkavat mennä pieleen ja löydät taustalla kytevän ärtymyksen, on hyvä pysähtyä ja kysyä itseltään, mitkä asiat ovat tärkeitä oikeasti. Tällöin on helpompi pitää fokus todellisessa tavoitteessa, eikä siinä, että oli sattunut suunnittelemaan asioita ainoastaan eri tavalla. Silloin myös helpottuu myös niiden asioiden näkeminen, jotka ovat positiivisia keskellä kuviteltua kurjuutta. Tosiaankin minä jouduin tekemään ilmalämpöpumpulle perustuksen liian aikaisin, vaikka se oli terassin laudoituksen loppu eikä alkupäässä. Normaalistihan laudoituksen kannattaa aloittaa nurkasta poispäin eikä nurkan päin. Väärä järjestys johtui siitä, että terassin muut osat olivat myöhässä. Näin ollen minulle syntyi paineita viimeisimmän laudan mahtumisen suhteen kokonaisena. No, minä olin edelleenkin rakentamassa onnellisempaa terassia, nyt vain haastavammassa järjestyksessä. Jos jotakin hyvää, niin minä onnistuin saamaan ilmaiseksi betonimuotteja varten kasan levyjä, jotka olivat menossa hävityksen joka tapauksessa. Tosin materiaalin sopivuudesta minulla on kerrottava jotakin myöhemmin. Malta siihen asti. Toinen positiivinen asia oli se, että nyt ei tarvinnut purkaa kerralla koko terassi. Alkuun pääsin purkamalla ainoastaan ilmalämpöpumpun alueen, joka oli noin 1/3 koko terassista. Vaikkei ilmalämpöpumpun ilmestyminen terassilla ole se kaunein ilmestys, vaati suunnitelmani sen huomioon ottamista. Näin sen verran vaivaa, että kävin hakemassa laitteen alustan jo ennen asennusta, minkä vuoksi pystyn luotettavasti mitoittamaan betonialustalle hyvän minimipinta-alan. Rautakaupasta tuli haettua kevyttä harjaterästä sekä kuivabetonisäkkejä, joiden kantaminen helteellä ei yhtä kevyeltä tuntu. Onpa hullu. Tässä vaiheessa on täysin asiallista mainita, etten ole virallisesti pätevä rakentaja. Oma ydinosaamiseni liittyy pikemminkin rakennetun ympäristön sisäpuolelle eikä ulkopuolelle. Mutta joskus elämässä täytyy tehdä myös sellaisia asioita, joita ei ole aiemmin harjoitellut. Niinpä seuraavaksi näytän, miten minä valmistin ilmalämpöpumpun betonivalun alusta alkaen.
95 milli pois. Tervetuloa Löydöstämme pariin. Tänään arkena on matkalla sattunut kivi sekä se, että meillä ei taida olla patolevyjä. Ensimmäisen ratkaisu on muotin kolotus. Toisen on pitääpä ottaa selvä. Otetaan aika lisää. Elämä on vastoinkäymistä elämistä. Mantra. Elämä on vastoinkäymisten kanssa elämistä. Minusta nämä tapaukset korostavat niitä tilanteita, jolloin päätökset lisätyöstä täytyy tehdä välittömästi. Samalla paljastui, että joku aiemmista neroista oli naulannut vanhan terassin tukipalkit talon betonisokkeli. Eihän se tietenkään kestänyt, vaan ajan mittaan koko terassi valui lahoma maan pinnalle. Ei näin. Kuusi, 8, 4. 4, 6, 8, 4. 4, 6, 8, 4. Vatupassissa. No niin, tähän tilaan on hyvä jättää. Tämä puolikaos. Viikon verran hermoloma polilla. Sitä seuraavana maanantaina betonivalu. Saman viikon torstaina olisi sitten ilmalämpöpumpun asennus. Näillä mennään. Ketterästi, taitavasti, enkä saa palella tuolla. I was lost in the woods, under dust, and the fairies found me. And they led the way, they cleared the way to my heart. All the pain under the skin, I had fainted. And they carried me, they cleared the way to my heart. Thank you to magic for rescue. Toisinaan tietämättömyys luo petollisen mielen rauha. Kuinka vähän minä tiesinkään, kun päätin varmuuden vuoksi korottaa vanhan noin 10 senttiä maan alle jääneen patolevyn. Ton verran.
Oliko se kenties jokin rajana näkyvä alue, joka herätti alintajuntani toimimaan? Niin tai näin, päätös patolevyn korottamisesta täytyy tehdä heti, koska muuten ilmalämpöpumpun betonikorokkeen olisi haittanut poramista seinään. Näytän tässä, miten minä sen tein, en sitä, miten sen täytyy tehdä. Mutta jos olet samassa tilanteessa, ehkä saatat tästä yhden tavan lisämietittäväksi. Käytä vain ruostumattomia pulteja, koska käytännössä mikään muu ei sementti sovi. Kuten videosta huomaat, minä lisäsin betonimuotin yläreunoihin kulmahelat. Ne ovat tulevan ilmalämpöpumpun alustan pulteen varten. Koska pultit ovat valmiiksi jalustassa, niiden kohdistus onnistui 100%. Ainoa ongelma olisi ollut se, että jalusta olisi vajonnut hitaasti kuivuvan sementin yläpinta, siksi ruuvaisinkin kulmaraudat. Jossain vaiheessa havahdun siihen, että sementtini on turhaan kuivaa, niinpä loppua kohti lisäsin kuivabetonin jo enemmän vettä.
Pitkähkön pähkäilyn päätteeksi ilmalämpöpumpun alusta tuli maalatuksi. Sävyksi valikoitui tiliverhoilun keltainen. Onneksi useammasta rautakaupasta löytyi ihan siedettävä värivalikoima. Ennen pintamaalausta minä putsasin telineen osat ja sitten pintakäsittelin vielä pohjamaalilla, jotta pintamaali pysyisi paremmin. Kuivua teline ehti vain yhden yön verran, sillä jo seuraavana päivänä oli ilmalämpöpumpun tilattu asennus. Itse asennus sujuikin oikein hyvin ja pian saman seinän molemmin puolin kiilsivät uudet koneet. Tuolta se sitten näytti asennettuna. Ja hetki ennen asennusta täysin sileä seinä ja vasemmalla puolella näkyy vielä terassin tila ennen purkua. Tässä vielä videokuvat ennen ja jälkeen. Myöhemmin ilmalämpöpumpun näkyvälle puolelle tulee esteettisempi peitelevy, mutta siitä joskus tulevassa jaksossa. Harkitsen myös ilmalämpöpumpun korkeuden pienoista laskemista, mutta sen minä aion tehdä vasta ensimmäisen talven kokemusten jälkeen. Ei siis hätiköidä. Mitään peitemökkiä en ilmalämpöpumpullani ajatellut tehdä. Mielestäni tuommoiset peitekotelot ovat isoja ja harvemmin tyylikkäitä ilmestyksiä, jotka pahimmillaan vievät aiempaa enemmän tilaa, kiinnittävät pelkää laitetta enemmän huomiota ja laskevat ilmalämpöpumpun tehoa. Valitsin päinvastaisen tien. Laite on esillä, mutta niin ilmaavasti ja sulautuen talon tiiliseinään niin hyvin kuin on mahdollista. Aikataulu oli kyllä melko tiukka. Maanantaina betonivalon teko, keskiviikkona alustan maalaus ja torstaina ilmalämpöpumpun asennus. Ellen olisi ollut edellistä viikkokolilla, siitä muuten lyhyt video kanavallani, niin olisin antanut betonin kuivua pidempään. Nyt piti toimia hyvän minimin mukaan, mutta kaikki meni lopulta hyvin. Ilmalämpöpumpun asennuksen jälkeen aikarajat hälvenivät. Niinpä tämän jälkeen minua hopputti ainoastaan loppua lähenevä kesälomani ja muuten jo pimenevät illat. Tosin vielä elettiin heinäkuuta ja aika oli. Purkuhommat sujuvat uuden karhealla pistosahalleni oikein hyvin, oikein tehokkaasti ja vara-akusta oli ilo. Yleensä se oli se mies, joka kaipasi taukoa, eikä kone. Puretun terassin alta paljastui melkoinen määrä vuosien tomua sekä muutama arkeologinen löydös. Kevyt haravointi tosin riitti. Maaperän valmistelussa ei vielä tarvinnut tehdä sen kummempaa, koska vanhan terassin alusta oli riittävän tasainen jo ennestään. Tasaisuus terassin jalkojen betonilaattoille piti tosin taata, mutta muuten terassin jalkojen korkeuden säätö huolehti siitä, ettei muutaman sentin korkeuden eroista ole haittaa. Betonilaatat on helppo valinta pohjaksi. Toisinaan jaksan hinkata joitakin yksityiskohtia melko kauankin, mutta toisaalta en näe mitään syytä tehdä asioita tarkoituksella liian vaikean kautta. Betonilaatoihinhan ei kohdistunut samanlaista resonointia ilmalämpöpumpusta kuin tämän oman betonijalustaan. Eikä terassin pohja ollut tarvetta korota 30 senttiä maan pinnasta samalla tavalla kuin ilmalämpöpumpulle. Siksi tavalliset rautakaupan betonilaattat ovat riittävän hyvä valinta. Muoviset terassin jalat asettuvat betonin päällä oikein luontevasti.
Ne täytyy vain lukita jollain, koska niiden liikkuminen betonilaatan pinnalla on enemmän kuin todennäköistä. Pohdin asiaa hetken, mutta koin alumiiniputkesta johtuvan lämpölaajenemissa olevan sen verran vähäistä, että valitsin pultikiinnityksen. Sen sijaan niitimuttereiden valinnan vaikeus yllätti. Ensimmäisenä hankittu merkki ei toiminut, niinpä vaihtoehtoja piti hakea Espoosta. Joskus yksinkertainen on parasta, vaikka sitä joutuukin hakemaan kauempaa. Tässä videossa näkyy koko kiinnitysprosessi. Lopulta työ on melko yksinkertainen, joskin käy alaselkään. Tähän minä valitsin sinkityn pultin, koska sen leikkauslujuus on suurempi, eli se ei katkee niin helposti kiristäessä. Eli ruostumaton ei sitten aina ole automaattisesti parempi. Tukien asettelun summittelu kannattaa suorittaa kuormitusta ajatellen strategisin kohdin. Itse tein niin, että sijoitin terassin jalat ennakkoon ainoastaan aloituskohtaan talon seinustalle päin. Loput jaloista saivat tarkemman paikan terassin rungon valmistumisen aikana. Materiaalin yhteensopivuus on rakentamisen kivijalka. Teoriassa tämä on yksinkertaista. Valitaan vain ne, jotka sopivat yhteen. Teoriassa muuttujia on aina vähemmän kuin todellisuudessa. Ja todellisuudessa, kuka olisi arvannut, sitä voi löytää itsensä keskeltä suota. Se ei ollut suo, se oli järvi ja se tuli aitanaapurin puolelta. Niinpä seuraava haaste olikin jo selvillä. Miten rakentaa niin, että pinnan alla ei uiskentele yllätyksiä. Tähän asti olin pärjännyt hakemalla rautakaupasta tavaran itse. Kuten ehkä muistatte, terassilaudat ja rungon putket olivat kuitenkin toimitustilauksena. No, odottavan aika on pitkä, mutta vihdoinkin olin saanut vahvistuksen toimituspäivälle. Tosin stressikäyräni nousi taas, kun rakas kuntani päätti asfaltoida tietäni juuri toimitusviikon tienoilla. Kapea tie, jyrkät käännökset pihoille ja 6-metristä tavaraa kuljettava kuorma-auto on huono yhdistelmä kotitien ja asfaltoimiselle. Koko kartioilla merkattu tie on kuin hieno vertaus suoraviivaiselle projektilleni. No, tie parsitti kasaan just pari päivää ennen hetken, niinpä työkoneet eivät lopulta odotettua tilaustani estäneet. Tässä vaiheessa tuntui suorasta juhlalliselta ottaa kuorma vastaan ja lähteä pariksi yöksi mökille vetämään happea.
Alumiini voi tuntua melko huolettomalta vaihtoehdolta, mutta silläkin on heikoutensa. Siitä seuraavaksi. Betoni ja alumiini eivät sovi yhteen, sillä erityisesti märkänä emäksinen betoni syövyttää alumiinia. Otin tämän huomioon alumiinirungon rakenteiden tuennassa. Yksikään alumiiniputkistani ei ole kiinni betonivalussa. Pystytuenta on taas muovisten terassijalkojen varassa, ei betonilaatteen. Toinen asia, mistä alumiini ei pidä, ovat sinkityt pinnat kosteissa paikoissa. Tämä johtuu siitä, että esimerkiksi sadevesi toimii elektrolyyttinä muodostuen kahdesta edellä mainitusta galvaanisen parin. Lopulta sinkitty materiaali alkaa syöpyä. Kulmahelojen pohjamaalaus vähensi siten teoreettista korroosiota sinkityn pinnan ja alumiinin välillä. Maalattavia sinkittyjä kulmaheloja oli itse asiassa melko paljon, mistä syystä jouduin säästämään jonkin verran maalia. Tästä syystä minä keskityin maalamaan erityisesti kulmahelan ja alumiiniputken välin jääviä ulkopintoja. Nyt oli aika sahata 6-metriset putket aiemmin tehdyt katkaisulistan mukaan. Kuten varmasti muistatte, tein teknisen piirustuksen jo ennen ostotilausta. Siitä näki kaikkien putken pituuksia. Karvalakkisin tapa vähentää hukkaa on aloittaa katkaisun kaikista pisimmillä osilla. Jäämistä sahataan lyhyempiä pätkiä. Sitten on hukkaa vähentäviä ohjelmistoja, jotka optimoivat sahattavan tavaran. Näiden väliin mahtuu tekoälykäyttö. Itse käytin ChatGPT:tä hukan minimointi. Kerroin sillä, mistä tavarasta täytyy sahata, eli tapauksessani 6-metrisestä putkesta. Ja lopulta syötin tarvittavien putkien pituuksia sekä niiden määriä. Hukka oli niin vähän, että minulla jäi yli 3 kangen verran tavaraa käyttämättä. Olisinpa tehnyt on ennen tilausta, niin olisin säästänyt yli 300 €. Mikäli yksitoikoista työtä on paljon ja työasennot ovat hankalia, niin suosittelen erilaisten jigien tekemistä. Samalla mahdolliset alkuporaukset kannattaa harkita. Kiinnikkeet, kuten ruuvit. Älä ikinä säästä ruuveista ja tässä tapauksessa näiden vuoksi kannatti matkustaa puoli tuntia per suunta.
Joskus alkanut sade on sopiva kohta tehdä väliraportointi. Kuunnellaanpas, mitä asia minulla oli. Kuten ehkä huomaatte ja äänistäkin kuuluu, tänään vähän sateisempi jakso, niinpä tämä hetki on fiksuinta käyttää jonkin sortisen välitsekki. Eli tässä nyt kun ollaan markiisin alla, niin käydä muutamat asiat, jotka ovat tulleet ilmi jo tässä vaiheessa ja josta on hyvä olla varma tietoinen. Olipa rakentamassa terassia tai muuten vaan kiinnostaa tietää asioista. Yksi hutiostos, mikä on tullut tehty, on ollut tällaiset betoniankkurit. Fischerin malli vaati tuurnaa tai jonkin sortista lyöntityökalua ja mun kohdalla se ei toiminut siis ollenkaan. Että sit mä oon hakenut tämän sortisia myöhemmin ja näistä on ollut paljon enemmän hyötyä ja ovat toimineet tosi varmatoimisesti. Toki nämä vaati pultit ja aluslevyt sit erikseen. Eli ainakin 4 tällaista asiaa on tullut mieleen. Elikäs oikeat kiinnikkeet, betoni. Joskus tulee hutiostoja, mutta ehkä just siksi kannattaa ensin kokeilla, jos on mahdollista. Että kokeile, epäonnistu, hyväksy, reflektoi, korjaa tilanne. Ja tuossa tapauksessa sitten ostin yhden laatikollisen niitä itselle vääränlaisia betoniankkureita. Että siinä tilanteessa taloudellinen vahinko oli sen verran pieni, että kannatti tehdä se korjausliike. Sitten RST-ruuvit, eli alumiiniputkea. Käytä RST-ruuveja, älä säästä. Sitten jotkut asiat vaan tarvitsevat jigin ja parempi käyttää se aika jigin, mikä jälkeen mittatarkkuus on ihan eri luokka. Kun tulee toistoa, tulee väsymystä, tulee paljon tarkempi ja tehokkaampi jälki. Eli kunnon jigi. Ja sitten hajorakobetoni. Tässä on esimerkiksi 6 millin väli ja lähemmäs missään vaiheessa ei päästä näihin tunnelmiin. Märältä terassilta. Sateiselta. Viimeinen 4. asia, mikä on nyt pientä väsymystä havaittavissa, eikö? Tällä jakso vaihtui tosiaankin rankoiksi sateiksi. Vettä alkoi valua jopa sadekourujen yli, eikä alamittainen markiisini auttanut kuin vähän. Jopa vieresen aidan takana oleva syöksytorvi puski vettä avomaalla kulkevan betonikourun yli niin kovalla voimalla, että osa sadevedestä lähti lainehtimaan terassilleni päin. Rankan sateen aikana vesi jäi lainehtimaan juuri siihen, missä terassin pitäisi seistä. Siitä se ajatus sitten lähti tai pikemminkin pysähtyi. Kuten saat arvata, tämä ei ollut ensimmäinen kerta. Näitähän on ollut aiemminkin jo vanhan terassin aikana, joskin piilossa katseilta. Ainoastaan terassin purku paljasti tilanteen. Samalla oli helppo ymmärtää, että miksi se oli juuri lainehtivan terassin päädyn puoli, jonka perustukset olivat lahonneet niin paljon, että pintalaudat luopui.
Terassin rakentamista täytyi jatkaa, mutta tulvivan veden piti kuitenkin huomioida. Onneksi uuden terassini perustukset olivat sentään jo valmiiksi upotuksen kestävät. Betonista valmistettu pohjalevy, tämän päällä oleva terassin muovijalka ja runkoksi valitut alumiiniputket olivat tilanteeseen enemmän kuin nappivalinta. Tulvasta oppineena rakensimme ojahenkisen kivipesän hulevesille, joka jää piilon terassin alle. Kivipesän kaltevuutta kannattaa testata valuttamalla vettä tarkkaillen sen etenemissuuntaa. Tämä malli vie mahdolliset sadevedet talon seinästä poispäin. Pikkuajan päässä on syvempi upotus. Lopulta täytimme sen kivi. Sen verran lisäyksiä taloyhtiössämme kuitenkin teimme, että naapuri pidensi syöksytorven pituutta. Jos tulvimisepisodista hakee jotakin hyvää, niin se pysäytti pohtimaan terassialueen myös muita pian piilon jääviä riskikohteita. Pienen pohdinnan jälkeen päätin vähentää routimisen riskiä lisäämällä ilmalämpöpumpun betoniperustan ja talon sokkelin väliin jäävän kolon kiviä ja hiekan mullan sijaan. Suomessa rakennetaan usein vanhan mallin mukaan. Ehkä siksi, että se on helpompaa, halvempaa tai vain tapana. Mutta ehkä myös siksi, ettei osata ajatella toisin. Käytetään samaa ratkaisua kuin ennenkin, ei siksi, että se olisi oikein, vaan siksi, että vanha oli samanlainen. Uutta rakennettaessa mietitään ilmastoa ja energiatehokkuutta, mutta kun vanha korjataan, tyydytään usein siihen, mikä vain riittää. Ajattelu ei siirry mukana, vaikka uusi ja vanha jakaisivat samaa tonttirajaa. Mutta viistosade ja äkkitulvat eivät rakennusvuotta katsele, ne kohtelevat kaikkia samalla mitalla. Aina on niitä, jotka jättävät virheensä seuraavien maksettavaksi. Toisaalta vastuunsa on myös löytäjällä. Ehkä todellinen vastuu on juuri siinä, että tekee sen mitä pitää, vaikka kukaan ei huomaa eikä kiitä.
Satojen itse porautuvien RST-ruuvien vetäminen 3 millin paksu alumiiniputkeen vaati veronsa, eikä sateiden jälkeinen hellejakso armoa tarjonnut. Työhaalari suojasi, mutta olo oli välillä vähintäänkin tukala. Ranteeni olivat helisemässä, sillä yksitoikoinen akkuporakonen puristaminen ja työntäminen alkoivat tuntua jopa syödessä. Kuitenkin putki putkelta terassini alkoi saavuttaa tämän ulkomuotonsa, mikä antoi energiaa ja uskoa projektin valmistumiseen. Projektin kannalta tietty lakipiste alkoi olla jo käsillä. Se taisi olla 26. heinäkuuta, kun minulla oli jotakin tärkeää tiedotettava. Hello kaikki. Nyt runko on vihdoinkin valmis. Hieno hetki. Harvan taideteoksen luomisessa kuuluu enemmän aikaa kehyksen valmistelun kuin kanvaksen itsensä. Riippuu siitä, onko kehys tehty betonista. Silloin valmistelutyö itsessään on osa teosta. Juuri niin. Terassinin betoniset kukkapenkit ja ilmalämpöpumpun pohja kehystävät lattian ja samalla ne määrittävät koko työn rytmiä. Näin varsinainen laudoitus on vasta se viimeinen siveltimen veto, joka tuo kokonaisuuden eloon. Muistatteko, kun puhuin hukan vähentämisestä siinä videon alussa? Minä siis vähensin hukan 30% pienentämällä terassini leveyttä vain 3 senttiä. Kuten varmaan ymmärrät, ostettavan laudan pituudella on todella iso merkitys hukkaan. Koska en voinut vaikuttaa ostettavan laudan pituuteen, tein sen, mikä oli vallassani, eli sovitin terassini ulkomittoja. Olipa kyseessä jokin panelointi tai parkettilattian asennus lautojen saumoilla ja juoksutuksella on aina iso merkitys. Vielä suurempi merkitys silloin, kun lautojen sauma on niin sanotusti tyhjän päällä. Juuri niin voi käydä terassin kohdalla. Siksi terassin runkoa täytyy mitoittaa pitää mielessä pintalaudat. Keskellä alumiinirunkoa kulkeva tukiputki mahdollisti niin hukan minimoinnin kuin tuenan 2 laudan päiden välillä. Kun sahat lautasi 2 osaan niin, että ensimmäinen pätkä on 1/3 ja toinen 2/3, saat terassi Tetriksesi tehokkaan kombo. Vierekkäin laudottuna ne muistuttavat täyttä ja puolikasta palaa, aivan kuin Tetris. Näitä pituuksia vuorottelemalla saat täytettyä terassisi todella tehokkaasti. Välillä joudut saamaan lautasi 3 osaan, mutta se ei vaikuta hukkaan. Itse vaikeutin tilanteeni sisällyttämällä terassini betonialueita, jotka ikään kuin muodostavat laudoitukseen koloja, mutta valintani oli toki minun. Niillä alueilla on tärkeät syyt niin ilmalämpöpumpun kuin kasvien muodossa. Runkon valmistuttua oli aika keskittyä pintalautoihin. Uusi runkon pinta toi uuden mahdollisuuden käsitellä lautoja.
Käytännössä jokaisella komposiittilautamerkillä on omat kiinnikkensä. Käytä suosiolla niitä, niin varmistat yhteensopivuuden. Pelkästään puun kanssa työskentelemään tottuneella saattaa tulla yllätyksenä, että alumiinin kohdalla kyse saattaa olla jopa millimetrin 10-osa pelistä. Näin on ainakin alkureikien ja ruuvien sopivuudessa. Palataan hetkeksi työmaalle ja kuunnellaan, mitä ajattelin silloin. Hello. Jotkut asiat vaati kokeilua ja aloituskannakeiden alkurenkien poraukset ovat semmoisia asioita. Sopivan reiän löytäminen on ollut vähintäänkin haastava, että 2,5 milli kokoinen reikä on hieman liian iso ja 2 milli kokoinen reikä on hieman liian ahdas, niin ruuvit katkee. Päätä 2,5 millisellä, niin terä ja ruuvit eivät ainakaan katkea. Ja katsotaan mitä sitten oikein tulee. Elämä on valintoja ja valintani on 2,5 milli ja ruuvena 3 milli. 3 milli kertaa 16 tai sitten vähän pidemmät, muistaakseni 25 milli tai 20 milli pitkät tällaista T-kannaketta varten. Ja alkukannake on tämän mallinen. Siitä aloitetaan reunat. Siinä saa olla lyhkäisempi ruuvi. Sitten vaan hemmettisti poraamista. Ja sahaamista ennen sitä. Nyt on ollut tällainen kokeilu. Ensimmäiset laudat ovat tässä. Ja onneksi niiden sahaminen on paljon ihanampaa kuin alumiiniputkin. Se alumiinin sahaminen on kyllä ollut aivan hanurista. Siinä mielessä homma helpottuu, sanotaan niin, ja nopeutuu. Ja nyt kun jotain näkyvää on saatu aika, kyllä tässä jaksa taas painaa, kun saa lisää motivaatiota, kun näkee, minkä eteen on tehnyt työtä. Näillä eväillä jatketaan. Koska rungon alkureikäni oli ruuville melko iso, käytin ruuvien kiristämisen pelkästään käsivoima. Laudoituksessa on tärkeää pitää kaiken lautojen välit samanlevyisinä, ettei laudoituksen kokonaisleveys lähde kasvamaan. T-kannake määrää sen raon leveyden. Käytä siis nuijaa tai vasaraa pitääksesi pakan tiivinä. Pikkuhiljaa terassini ilmalämpöpumpun ja keskimmäisen kukkapenkin välin kasvoi terassilattialta näyttävä alue. Valitettavasti nyt oli oikea hetki pysähtyä, sillä seuraavaksi piti keskittyä matkalle osuneeseen kukkapenkkiin. Betonivalu oli tehtävä ennen laudoituksen jatkoa. Silti kaiken tämän uurastuksen jälkeen pienikin valmiina oleva lattian saareke tuntui taivanomaiselta. Niinpä juhlistin tämän pienen hetken maaten selällä taivasta katsellen. Betonivalun muoti tuli ikään kuin laudoituksen alueen sisälle ulkolevyjen paksuuden verran. Siksi kukkapenki piti tehdä ensin ja vasta tämän jälkeen jatkaa kolon viimeistelyä komposiittilaudalla. Toki piti purkaa myös muoti, mikä
osoittautuikin oletettua vaikeammaksi, mutta sen sinä näetkin kohta. Terassin alumiinirunko osoittautui loistavaksi sahauspöydäksi lautojen lisäksi myös kukkapenkin muotin levylle. Ainakin itse olin sitä mieltä. Voidaan sanoa, että melkein kuin hitsauspöytä, mutta sahaamisen sopiva. Parempi työergonomia sekä jo hieman rutinoitunut muottien rakentaminen alkoivat näkyä nopeammassa edistymisessä. Ulko- ja sisäkehät olivat itsenäisiä kokoonpanoja, joiden levyt yhdistin kulmaheloilla. Näistä kahdesta muodostui kukkapenkini muotti. Itse asiassa tämän työn vaikeammaksi vaiheeksi osoittautui muotin millin tarkka paikoitus muun terassin nähden. Tarkoitus oli millin luokka. Tavoite oli 6 millin rako 3 sivulle. Tämän lisäksi muotin piti olla upotettuna sellaiselle syvyydelle, että niin betonin kuin viereisten lautojen yläpinnat olisivat samalla tasolla. Melko tarkkaa hommaa, kun puhutaan rakentamisesta. Jotta työ olisi vieläkään liian helppoa, betonin muotin sisään tuli puulista muodossa insertti, josta muodostuisi valun myötä kolo LED-nauhalle. Heinäkuun lopussa illat alkoivat pimeätä aikaisemmin, niinpä sementin sekoitus jatkui hieman auringonlaskun jälkeen. Onneksi naapureillani on huumoritajua. Täytyy myöntää, että muottien hieno säätö meni kuviteltua enemmän aikaa. Minkä vuoksi loppua kohti pinna alkoi kiristyä. Lopulta työ saatiin kuitenkin valmiiksi ja muoti jäi yksin pihalle pimenevää kesätaivan alle. Betonin kuivuttua 2 vuorokautta minä päätin avata sen muotin. Tämä paljastuikin kuviteltua vaikeammaksi, koska muotin sivuista 3 olivat melko lähellä terassin runkon alumiiniputkia, eikä kulmahelojen ruuveihin päässyt kunnolla käsiksi. Toki tämän olisi voinut välttää kiinnittämällä kulmahelat paremmalle korkeudelle, mutta jälkiviisana tämä olisi kannattanut tehdä toisin. Mutta se ulkomuotista. Oman vaikeutensa aiheutti sisämuotin turvonnut levy, joka sai sen laajenemaan niin tiukaksi sovitukseksi, että ainoaksi ratkaisuksi löytyi pistosahalla kolottaminen levyn kesken. Muistatteko, kun kerroin teille tämän videon alussa siitä, että muotilevyllä on väliä? No, tarinan opetuksena on kai se, ettei MDF-levy oikein sovi ainakaan sisämuotiksi juuri sen turpoamisen vuoksi. Ymmärrän saaneeni kyseiset levyt ilmaiseksi,
mutta ei se saanut niitä turpaamaan yhtä vähemmän. Eikä tämä lopu sentään tähän. Puulista noupotettu muoti-insertti ei oikein suostunut lähtemään betonin etupinnasta sitten millään. Annoin irrottamisratkaisun muhia päässäni ja päätin keskittyä loppulaudoitukseen. Nyt tie kukkapenkistä talon seinälle oli vapaa. Seuraavaksi pystyn keskittymään pelkästään laudoitukseen ja vieläpä markiisin peittämän nurkan kohdalla. Tässä vaiheessa kesälomani oli jo päättynyt, niinpä työt tuli tehtyä lähinnä iltaisin. Siinä ne seuraavat illat sitten menivätkin tihkusateessa viereisessä tabletissa päällä olympialaisissa. Onneksi pintalaudoitus ei ole sentään betonivalu. Sen valmistumisen voi yöksi tauottaa. Ani, vielä ketä muistatte tuskani liittyen siihen, että aloitin rakentamisen terassin väärältä puolelta. Syynä oli paineet saada mahtumaan lattian viimeisimmän laudan kokonaisena. Muistatte ehkä myös sen, että jokaisen laudan täytyy tiivistää nuijalla kiinni tekkannakkeeseen, etteivät kasvaneet raot kertanut suunniteltua isommaksi pinta-alaksi. No, viimeinen lautani ei mahtunutkaan kokonaisena. Seinä tuli vastaan ja sen hyväksyn. Ei siinä muu auttanut kuin sahata sen soiron kapeammaksi. Onneksi pois sahattava osuus oli sen verran pientä, että komposiittilauta ei keiku rungolla. Täytyy muistaa, että komposiittilaudan pohjan profiili on harvemmin suora pinta. Koska katkaistulle laudan reunalle alkukiinniketevät sovi, päätin vetää viimeisen laudan kiinni päältä mukana tulleilla ruuveilla. Pohdin kyllä lämpölaajenemista, minkä vuoksi T-kiinnikkeitä käytetäänkin, mutta lopulta vaihtoehdot loppuvat lyhyen. Ruuvien päät upposivat lautan tosi nätisti, niinpä esteettisessä mielessä vahinko oli pieni. Kaiken lisäksi laudan kavennettu puoli jäi piilon tiiliseinälle päin. Tämän jälkeen pintalauta oli asennettuna koko alueelle ilmalämpöpumpulta talon nurkkaan seinään. Vasen päätö oli hieman kesken, mutta sillä olikin selkeä syy. Maaliviiva häämättä. Se on lupaus lopusta ja uuden alusta. Mutta juuri loppukiri vaatii niitä hengenlujuutta ja kärsivällisyyttä. Ja muista, että joskus kompastuu kenkänauhoihinkin juuri ennen maalia. Silloin ei auta muu kuin nousta ylös ja jatkaa, vaikka keho ja mieli huutaisikin vasta.
No niin. Tähän oli siis tarkoitus saada ledinauha jatkumaan betoni yli. Saa nähdä, miten tämän puuinsertin sai irti. Voi olla, että tästä löytyy hauska kokemus. Onko oikea vastaus? Ei mitenkään. Yksi yksityiskohta oli yhä tekemättä, etumaski. Se osa, joka näkyy ensimmäisenä, mutta jonka toteutus jää usein viimeiseksi. Laudoitusrungon etureuna ei ole rakenteellisesti välttämätön, mutta visuaalisesti se viimeistelee kaiken. Minulla se on niin kuin paidan kaulus. Se ei tee istumisesta mukavampaa, mutta tekee kuvasta kauniimman. Suunnitelma oli selvä, ja kuten kuvasta näkee, ajoin kiinnittää terassin rakenteellisen etuputken eteen toisen etumaskia varten, mutta leditilan verran alemmaksi. Näin terassin laudoituksen ja etulevyn väli jäisi rakovalaistusta varten. Lisätyn alumiini eteen tulisi vielä muovinen peittelevy. Rakenne on ehkä vähän torta po torta, mutta ratkaisu mahdollisti sekä terassin jalkojen väistämisen että LED-profiilin siistin upoutuksen. Profiili olisi näin suojassa kolhuilta ja lopputulos vastaisi viimeistelylle asettamaani tasoa. Valaistuksesta näkyisi vain etupinta. Ensimmäiseksi valmistui terassin oikean puolen etumaski. Vasen puoli jäi odottamaan vuoroa, sillä sen tiellä oli vielä viimeisin kukkapenkin betonivalu. Alumiiniset kulmalistat sijoitin esteettisesti ja toiminnallisesti järkevin kohti. Ne toimivat stopparina terassin etureunassa estäen lipsahduksen alasmäärältä pinnalta. Tosin UPM:n laudat eivät tunnu liukailta edes sateella. Kenties alumiiniset askelkulmalistat ovat jopa liukamat. Muutama lauta odotti vielä kiinnittämistä. Ne jätin tarkoituksella viimeisiksi, sillä niiden viereen tulee vielä jotain tärkeämpää. Ennen kuin ne voidaan sulkea, täytyy valaa viimeinen ja suurin betonivalu, reunimaisen kukkapenkin perusta. Tässä minä olen työmaalla tekemässä tarkempaa tilannekatsausta. No niin, taas yksi viikko menneen ja nyt olisi mitä parhain hetki tähän välitsekki. Laudoituksen osalta olen jo voiton puolella. Kohta voidaan tsekata vähän tarkemmin, mutta seuraava iso rasti olisi betonivalu tekeminen pitkin seinä niin, että kasvi, mikä lienee marjakuusi, pysyy hengissä ja saa ihan mukavan kehystyksen tämän valun tapaan. Ero tulevaan on siinä, että se on koholla noin 10 sentti laudoituksen pinnasta ylöspäin. Kokeilla mikä siitä tulee, mutta käydään nyt vähän tarkemmin 2 edellisen viikon
tekemiset vielä, kun voidaan nauttia näistä ihanista auringonsäteistä. Aloitetaan. Tämä betoni valuu keskellä. Se on siinä ja se on jo valmiina. Kuten ehkä muistattekin, siinä oli puuinsertti, mitä voidaan tutkia seuraavaksi. Tai pikemminkin se, että se on kovan työn takaa kyllä ollutkin, mutta se on saatu pois ja kohtuullisen hyvin. Sitten rullamitta osoittaa jo nykyistä uraa ledeille ja ledit jatkamatka läpi. Kuten huomaa vasemmalla puolella etumaski puuttu. Tässä se on jo paikalla. Pieni riski, mutta olen ajatellut jättää alaosan heittämättä, ainakin tällä hetkellä. Ruoho kasvaa tulevaisuudessa. Nyt tämä on hyvin vaatimaton ja muutenkin työmaa on työmaata. Ja tässä on uudet siemenet toivon mukaan nousemassa vielä tällä vuoden puolella. Mutta yhtä lailla terassilaudoitus alkaa olla valmiina. Tämä betoni on jo valmis. Tuo reuna tossa, se on vihdoinkin viimeistelty. Vähän kulmalista puuttuu vielä. Tässä joku 1-2 metrinen pätkä, mitä mä oon hankkinut kokeeksi. Nämä maksaa noin 20 luokka per lista, niinpä tuli turvallisemmalta testata saman tien ennen kuin ostaa kolme kerralla. Alun perin mun on pitänyt laittaa sellainen lista molempiin etureunoihin, eli tähän ja tohon. Sekä myös tarkoituksella jätetty isompaan rakoon, joka on tässä. Jos ilmalämpöpumpusta joskus tulee jäätä, vettä, mitä ikinä, niin se saa suosiolla valua tähän. Ja kuten huoma, tässä on tarkoituksella ollut noin 3 asteen kaato rakoon. Eli vähän niin kuin entisaikoin saunaratkaisu, sanotaan niin päin. Tämä levy on hieman ylimittainen ja sen mä kiinnitän viimeistä joukossa. Nämä laudat tässä, niitä ei ole vielä kiinnitetty, koska kun aletaan rakentaa tätä viimeistä isokoitosta betonivalua, silloin nämä on tiellä, koska tähän malliin matka lähimmäisen lauta on noin 6- jotain millejä. Jotain, koska todellisuus on kaikkea muuta kuin suunnitelmia ja mutta 6 millistä lähdettiin liikkeelle ja tässä on nyt karkeasti ehkä 8-9 milliä. Tämä on nyt tasapainotettu jälkikäteen. Tekoälyn mukaan painaa 140 kiloa. Muutamalla ruuvipuristimella senkin sai siirrettyä noin 5 milliä vasemmalle ja 3 milliä sisemmässä. Eli muoti ei ollut aivan niin keskellä tai paikoillaan, kun olisin toivonut. Jees. Mitäs muuta? Eli tästä tulee 2-osainen muoti, joka jatkuu pitkin aita tohon suuntaan. Tämä on se osio, jota lähdetään rakentamaan seuraavaksi. Nämä laudat, niitä ei ole vielä kiinnitetty. Terassirungon peittoissa pintalaudoilla olin menettänyt käyttökelpoisensa hauspöydän. Siksi viimeisimmän, mutta samalla kaikista suurimman betonimuotin sahaus tapahtui epämukavasti terassipöydän päällä. Tämän suurimpana puutteena oli melko onneton mahdollisuus käyttää ruuvipuristimia pitkin sahattavan levyn pituutta. Lopulta 5-osainen muoti oli valmis upotettavaksi, kunnes koin ensimmäisen takaiskun. Tadaa! Vastoinkäymiset haastavat muistamaan syyn, miksi olla matkalla. Kun tekeminen vie mukanaan, on helppo unohtaa päämäärä ja valita väärä tie vain siksi, että se sattuu olemaan auki.
Muista kasveista marjakuusen piti säästä niin, että se olisi päätynyt uuden kukkapenkin keskelle. Betonimuotien upotus koki kuitenkin kolauksen, kun minulle paljastui tämän kasvin valtava pintajuuristo. Kumpi oli tärkeämpi? Kuusen potentiaalinen tappaminen vai kukkapenkin upotus? Paineet tulosten aikansaamiseksi olivat melkoiset, sillä minulla oli varattuna tälle työn osuudelle juuri tämä viikonloppu. Ei siis riittänyt, että toimii, vaan tuloksen piti olla valmiina sunnuntai-illan mennessä. Tämä on niitä hetkiä, kun täytyy muistaa, ettei tarkoituksenani ollut vala koko piha betonilla, vaan kehystä luontobetoni. Pitääkseni sitä lähellä. Juuri tämä määräsi reittini. Tämä määräsi kaikki valintani. Tästä syystä viimeisin kukkapenki upposi maahan vain joitakin senttejä. Tärkeämpänä minulla oli, että 3 irto-osaa olivat kaikilla samalla korkeudella toisinsa nähden ja vatupassissa. No niin, nyt peukut pystyy. Taisi vatupassissa jo etulinja jatkunätisti betonien kanssa. Alun perin 5-osainen muoti yhdistyi marjakuusen ympärillä 3-osaiseksi. Tästä seurasi kuitenkin eräs ongelma. Muoti oli suunniteltuna upotettavaksi 10 senttiä, mistä syystä en voinut valaista sementillä täyteen niin, että se olisi niin sanotusti piiripintaa. Muuten terassin pintaa ylittävä osuus olisi 20 eikä 10 senttiä, eikä se olisi ollut kaunista se. Täytyy myöntää, että tässä vaiheessa kaikkien muotien purku ja levyen kaventaminen 10 sentillä tuntui niin musertavalta ja lisätyöltä, että päätin improvisoida. Minä olisin jättänyt täyttämättä viimeiset 10 senttiä sementillä ja tiedostaen riskin tasoittanut betonin yläpinnan vasta muotin purkamisen jälkeen. Näin ollen varasuunnitelmani sai siunauksen ja harjateräksellä ladatut muotit jäävät lauantai-iltaan odottamaan seuraavan päivän betonivalun koitosta. Muoti oli todella lähellä terassin runkoa, mutta edellisestä betonimuotin purkamisesta olin sentään jo oppinut. Kulmaraudat olivat kiinnitettynä sellaiselle korkeudelle, että olisin päässyt myöhemmin avaamaan niiden ruuvit. Sunnuntai olikin kumarus työlle, sillä sementtiä syntyi ämpärillinen toisen jälkeen. Tuntui siltä, että ei mikään määrä sementtiä riitä täyttämästä. Uskollinen Hitachin iskuporakoneeni jaksoi kuitenkin pyörittää betonivispillä sementtiä ämpäriin toisen jälkeen. Se oli vain alaselkäni, joka valitti tänään. Jos marjakuusen pelastus oli maltin voita voimasta, niin valussa tahdon voima kukisti kivun 4 tuntia ämpäri toisensa jälkeen, kun vihdoin nostimme viimeisen lastin. Iskin kättä autanen kanssa ja armahdin selkäni. Laskin itseäni makaamaan muotin sisään kuin sarkofagi. Nyt oli lepo, ruoka tärkeämpää. No niin, nyt ollaan jännän ääressä. Betoni on kova. On aika raotto muoti. Onko betoni säilynyt ehjänä? Kysymysmerkki. Onko sementti valunut? Kuinka se on valunut? Onko ilmataskuja? Se nähdään kohta. On ehjä. No, kukkuraa rakkaudessa. Ehkä ei kuitenkaan niin paha. Nyt jännittää.
Oh yeah. Tää on parempi. Täytyy sanoa, että tästä oli hieman heikompi suoritus kuin mitä mä odotin, mutta tämän kanssa pystyy elämään. Elämä on pettymyksiä ja loppupelissä kyse on siitä, kuinka niitä käsittelee. Että tässä on muutamia kanavia, kun ilmatti ja sekoitettiin tangolla sementtiä ja aluksi viskositeetti oli selkeästi vähän heikompi. Se ei ollut niin juokseva sementti, että tästä se on mun synti, mä tiedän, tunnistan ongelmani. Loppupelissä meni vähän paremmin, kun tajusin, että vettä kuuluu käyttää vähän reippaammin. Mutta alkupäätä joutui tasoittaa ja ei se mitään, että mepä tasoitamme tätä, irrotetaan muotit varovasti. Ja näin se sitten meni. Aluksi käytin kuiva betonin sekoittamiseen hieman liian vähän vettä. Tilannetta ei helpottanut se, että muoti oli poikkeuksellisen iso, 2,7 metriä pitkä. Kun sementtiä kaadettiin ämpärillinen kerralla pitkin muotia, alkoi pinta osittain kuivua jo ennen seuraavaa annosta. Isommissa valuissa sementin sekoittaminen ämpärikaupalla alkaa muuttua järjettömäksi. Ehkä juuri tämän koko luokan kohdalla raja alkaa tulla vasta. Seuraavaksi oli tarkoitus irrottaa loput muotilevystä. Helpommin sanottu kuin tehty. Tässä kohdassa on viisasta tehdä lyhyt kertaus betonivalun teoriasta ja käytännössä. Betoni kutistuu kuivuessa noin millin per juokseva metri. Kun kuivumisaika on noin viikko, kutistumasta puolet tapahtuu 2 ensimmäisen vuorokauden aikana. Kukkapenkin laatikkomainen rakenne aiheuttaa sen, että betoni kutistuu kohti keskiosaa. Tämä muodostaa erityisen ongelman sisämuotien kohdalla, jotka jäävät kirjaimellisesti kutistuvan betonin puristukseen. Tilannetta pahentaa se, jos sisämuottiin on käytetty turpoava materiaalia, kuten MDF-levyä. Mitä enemmän sementtiseoksessa on vettä, sitä suurempi kutistuma. Yksi ratkaisu on käyttää vähemmän vettä ja purkaa sisämuotit aikaisin jo 1 tai 2 päivän kuluttua. Mutta siinä piilee riski. Kun seos on liian kuiva, se ei leviä kunnolla muotin sisällä. Lopputulos näkyy epätasaisina pintoina. Lisäksi betonin lujuus 2 päivän kohdalla on vasta puolet sen lopullisesta kestävyydestä. Jos tässä vaiheessa käyttää liikaa voimaa tai huolimattomuutta, voi rikkoa valun. Toivottavasti tämä teoria valaa ymmärrystä siitä kehyksestä, jossa minä näitä vaihtokauppoja työmaalla tein. Ja elämä on valintoja. Nämä olivat minun. Ja palataan nyt takaisin muotilevyn irrottamisen pariin. No niin, tää on hyvä esimerkki siitä, että vipuvoima on ihan nerokas keksintö. Ja tervetuloa takaisin. Kun viimeisen betonimuoti oli vihdoin ja viimeinkin purettuna, oli väliraportin aika. Kuunnellaanpas. Päivät lyhene, nyt ollaan jo elokuussa ja elokuussa puheen ollen, vaikka moni kuvittelee, että terassi on lopussa, että kannattaako tätä nyt talveksi tehdä, mutta kenties kannattaa. Tässä on aurinkotuoli. -40 pinna alennusta. Tuo multa tuolla. -50 pinna.
fiksu ostaa sesongin ulkopuolella. Että onko mä fiksu? No, joskus on. Ja lokakuussa pitäisi istuttaa kukkasipulit keväksi. Ja kyllähän se kevät sieltä koittaa, uskokaa pois. Niin mitä sitä parempaa kuin jää pansarin läpi puskevat krookukset, eikö niin? Eli viisautta kai siinä, että suunnittele jo ensi vuotta ja hyväksyy realiteetit. Välillä tulee lunta tupaan, mutta eiköhän se aurinko paista tähänkin risukasaan. Ja aurinkosta puheen ollen valo. Tuossa on lipan alla aidassa on ledinauha. Tämmönen kaunokainen. Se olisi ensi vuoden budjetissa osassa 2. Silloin keskustellaan lisäistutuksista, valaistuksesta ja 1/3 asiasta, mitä en nyt muista. Mutta nyt hommi sillä 3 tuntia ja aurinko on jo laskenut. Laitetaanpas tätä säästöisesti. Aina voi tehdä lisää. Väkisin hävittää ylimääräistä. Nyt ollaan jo aika lähellä. Ehkä valus menee paikkauksessa, jos aavistuksen voi lisätä. Noin. Sitten vaan paikkailemaan. Tää on se hetki, kun täytyy yrittää sietää epätäydellisyyttä. Ja muistaa. Tässäkin prosessi on tärkein. Ei voi olla tulos orientoitunut liikaa. Kärsivällisyys palkitaan tämän kaltaisissa asioissa parhaiten. Luultavasti Suomesta löytyy kymmeniä tuhansia ihmisiä, jotka tätäkin tekee mua paremmin, mutta he eivät tee tätä mun pihalla. Koska he eivät ole täällä, niin minä olen ainoa ihminen tässä maailmassa pysty tekemään tälle jotain. Ja mun tekemät paikkaukset on parempi kuin ei paikkauksia ollenkaan. Ihan hyvä muistaa näissä tilanteissa sekin. Ei siis ole mitään syytä ahdistua epätäydellisyyttä. No niin, tällainen tästä nyt tuli. Pikkuhiljaa alkoi kuivua ja mielestäni ihan ok. Tätä paikaillessa mieleeni tuli sellainen asia, että tää on elämäni 4. muotti, mitä on ikinä valannut. Että siinä mielessä aika jees, vaikka itse sanonkin. Eikä sitä kokemusta ikinä tuu, ellei harjoittele, ellei yritä. Pari päivää on mennyt ja karkea paikkaus on nyt kuivunut. Seuraavaksi siirrytään vartin pläjäyksen. Pitää toimia nopeasti, sillä pikalaasti kuivuu tosi nopeasti, mutta se on sitten niin hienojakoista, että sillä saada viimeiset silaukset tehty, että
Ei muuta kuin hommia. Suunnitelma oli seuraava. Suojataan betonikaulusten yläpinta kulumiselta hengittävällä epoksilla, minkä jälkeen toisessa käsittelyssä lisätään valkoista fosforijauhetta. Teoriassa se loistaa hämärässä. Pahimmassa tapauksessa minä pilaan terassin loppumetreillä. Parhaimmassa tapauksessa se saa pienen wow-silauksen. Seuraavaksi me käärimme hihat ja ryhdymme hommiin. Epoksilakka varten minä hankin kapeammat telan ja kaukalon, jotka sopivatkin betonikalusten 9 sentin leveyteen ja epoksin pienen menekkiin. Ensimmäisessä käsittelyssä suositeltiin epoksin lievän laimentamista vedellä, minkä myös tein. Keskimmäinen betonikaulus oli niin lähellä terassin laudan pinta, että päätin suosiolla suojata lähikaistalle maalarin teipillä. Vedot telalla piti tehdä ristin, mikä oli kapealla yläpinnalla melko hankala. Tela meinasi lipsahtaa mullan puolella kerran jos toisenkin. Tässä kohtaa toistin itselleni tutun mantra. Nyt keskitytään prosessin laatuun, ei lopputulokseen. Tela vedolta toiselle läsnä hetkessä. Pienimmän kukkapenkin jälkeen oli aika siirtyä isompaa, muuten työvaiheet olivat samat. Tässä oltiin nyt suuren tuntemattoman edessä, sillä tietävästi ihmiskunta ei ole koskaan tehnyt tätä aiemmin. Rehellisesti sanottuna pussien sisältö vaikutti täydeltä huuhaalta, mutta myyjä vakuutti niiden loistavan pimeässä. Tässä kohtaa voi sanoa, että työ oli yhtä aika viimeistelyä ja kokeilua. Epoksin ja fosforin liitto oli minulle täysin uusi tuttavuus. Ehkä hitti, ehkä huti, mutta se sopi tälle matkalle täydellisesti. Se oli pieni leikimielinen poikema muuten määrätietoisessa työssä. Muistutus siitä, että rakentamiseen mahtui myös uteliaisuutta. Varsinaisen rakentamisen loputta oli aika viedä jäteasemalle loputkin purkujätteistä. Tämän jälkeen pihani luopuisi työmaan vaatteista, saavuttaen taas kerran sen lempeän olemuksensa. Maaliviivaa alkoi häämöttää. Osa purkutavarasta oli sen verran pitkä farmari, että sen piti ensin lyhentää. Tässä on matkamme tunnelmat. No niin, tää on sit viimeinen jäteaseman reissu. Tänä päivänä K-sanoja ei saa lausua, niin sanotaan jäteasema. K-sanot ovat pannassa. Jees.
Tässä siinä. Yksi tämän jakson aiheesta on ollut se, ettei omasta ympäristöstä pidä tehdä vaikeasti ylläpidettävä tarpeettomasti. Etenkin ellei se ole sinulle harrastus. Aiemmin ruusuköynnöstön tuet seisovat keskellä nurmikkoa ja pakottivat trimmerin käyttö. Nyt piha on muodolta selkeä ja ajaminen käy yhdellä vedolla. En ole suurten nurmikkokenttien ystävä, mutta näin rajattuna ja kompaktina se toimii myös tyhjänä. Syksy on jo täällä. Ensi vuonna jatkan rajausta kohti pistettyä suorakulmia. Mutta tässä on jo ihan oma aiheensa, niinpä siitä joskus tulevassa jaksossa. Täytyy sanoa, että nyt on tyhjä olo. Täytyy tehdä projektin purkua ja pohtia, mitä olisi voinut tehdä eri tavalla ja mikä onnistui oikein hyvin. Mutta ennen sitä kuvat ennen ja jälkeen. Komposiittilauta maksaa enemmän, mutta sen elinkaarikustannukset ovat pienemmät, koska terassi ei tarvitse öljytä säännöllisesti. Valitse siis materiaali kokonaisuuden mukaan, älä pelkän alkuinvestoinnin perusteella. Sähkötöiden speksaus on tärkeä. Sähkömies ei ole sisustussuunnittelija, joten esteettisten valintojen, kuten johdon väriin, on tultava tilaajalta. Näin lopputulos tukee kokonaisuuden ilmettä. Projektit voivat mennä pieleen monella tapaa, joten älä rakastu alkuperäisen suunnitelman, epärealistisen deadlinein tai toimittajan, jolla on liikaa asiakkaita. Ole joustava ja valmiina sopeutumaan muutoksiin. Kaikki on katovaista, myös rakentamasi terassi. Älä keskity pelkän lopputuloksen, vaan rakenna tarinoita ja kokemuksia, jotka elävät terassia pidempään. Betonimuotien tekeminen ennen syvennysten kaivua johti hukkaan mennessä aikaa. Sillä maaperästä löytyy yllätyksiä, kuten kivilohkareita ja juuria, jotka vaativat muokkausta.
Suunnittele siis työvaiheet huolella ja jätä tila yllätyksille. MDF-levyt eivät ole hyviä betonimuotien sisäosiksi, koska ne turpoavat. Vaikka ne olisivat ilmaisia, harkitse toisen materiaalin käyttöä, joka kestää kosteutta paremmin ja helpottaa muotien purkua. Fosforipussit epoksin seassa olivat pettymys, sillä niistä puuttui selkeät käyttöohjeet ja pitoisuusselosteet. Uskalla kokeilla uutta, mutta varmista aina, että työvälineissä on riittävä tuki onnistumiseen. Rautakeskon tuotedatan epäselvyydet aiheuttivat suuria ongelmia. UPM:n omat tuotet ja nimikkeet eivät kohdanneet Rautakeskon järjestelmässä olevia ja tärkeät tiedot, kuten kiinnikeiden sopimus puu- tai alumiinirungolle, puuttuivat tai olivat ristiriitaisia. K-raudan myyjän kanssa käyty selvitystyö oli parhaansa mukaan tehty, mutta lopulta hän lisäsi minulle varmuuden vuoksi puukierreruuveja, jotka eivät tietenkään soveltuneet alumiinirungolle. Lopulta maksoin niin K-raudan kuin UPM:n puukierreruuveista, vaikka en tehnyt niillä mitään. Tuotedatan ammattilaisena ymmärrän, miten monta osapuolta prosessissa on. Toimittaja UPM, myyntikonserni, Rautakeskus, myyjä K-rauta ja minä itse asiakkaana. Yhteistyön heikkoudet johtivat kuitenkin kitkaan ja aivan turhiin kustannuksiin. Tämä kokemus kuvastaa laajemmin suomalaisen rautakaupan digitalisaation ja tuotedatan haasteita, jotka eivät palvele kuluttajia riittävän hyvin. Toisaalta osa valmistajista on jo kehittänyt suunnittelugeneraattoreita, jotka auttavat ostajaa hahmottamaan tarvittavat komponentit. Loistava suunta, vaikka kehittämistä vielä olisi. Lopulta sain kasan lähes haluamani kokonaisuuden, mutta se vaati paljon oma-aloitteisuutta ja vielä enemmän kärsivällisyyttä. Kiitos sinulle, kun jaoit kanssani tämän matkan. Kenties en ollutkaan ajatusteni kanssa yksin. Paljon pohdintoja, joitakin vastauksia. Mikäli tahdot jakaa kanssani syntyneitä ajatuksiasi, niin laita viestiä kommentteihin. Jos koet, että tunnet jonkun, joka löytää tästä videosta inspiraatiota, vinkkejä tai voimaa, kerro hänelle. Ja tätä jaksoa saa jakaa. Terassi ei ole ihminen, eikä sen tarvitse tehdä sinusta onnellista. On täysin oikein, jos voit olla onnellinen ilman koko terassia. Ajatus onnellisesta terassista sisältää ajatuksen siitä, että sen omistaminen antaa sinulle enemmän kuin vie. Huolet omistamisesta ovat kuin itse hankittu tauti. Laskeva jälleenmyyntiarvo ja elämäsi varastava lautojen huolto. Mikä on elämäsi korkein valuutta, ellei aika itse? Onnellisempi terassi antaa sinun käyttää aikasi tärkeämpää. Siihen mahtuvat ihmiset, joilla on väliä, ja se tuo sinut lähemmäs luontoa, kenties nyrjäyttämättä nilkasta. Kiitos. Read it